Yleensä kun otsikossa on kysymysmerkki, on kyseessä klikkiotsikko ja silloin se ei teknisesti pidä paikkaansa, eli vastaus on ei. Niin se on tässäkin tapauksessa. Mulla ei ollut sydäninfarktia, mutta siltikin vastaavassa tilanteessa olevistani suunnilleen 90 kuolee siihen paikkaan. Minä olin sen verran onnekas, että kuulun siihen 12% suunnilleen, joka selviää siitä sydäntapahtumasta, mikä mulla oli. Nyt minä sitten kerron vähän teille siitä. Joo, kaikki alkoi viime vuoden lokakuussa, eli lokakuussa 24, lokakuun lopussa, ja olin silloin kuvaamassa tämmöistä videota yhdelle koululle. Siinä videossa tietysti se oli yötapahtuma, siihen liittyi paljon valvomista ja raskaiden kameroiden kanniskelua ja muutenkin tämmöinen kuormittava, rasittava keissi ja sitten tietysti niin se oli koulu täynnä lapsia, teinejä ja mykoplasma siellä sitten todennäköisesti iski ja vei meikäläisen ketoon sitten muutaman päivän sen jälkeen ja siinä sitten aika pahan flunssan sain. Ja ei siinä mitään, siitä alettiin pikkuhiljaa toipua siitä flunssasta, mutta sitten niin siinä ehkä marraskuun puolivälissä, niin sen flunssan jälkeen rupesi tuntuu semmoinen kipu tuossa keskellä kehoa. Mä silloin ajattelin, että tämä liittyy varmaan siihen flunssaan, että tämä on joku flunssan jälkitauti, että meikäläinen sairastelee nyt sitten tätä jotain keuhkoputken tulehdusta tai mitä lie. Niin mä silloin se ajattelin no sen kanssa nyt pystyttiin elämään vielä siinä kohtaa. Se ei ollut niin kauhean paha homma, mutta se rupesi sitten pahenee siinä pikkuhiljaa. Ja joulukuussa sitten lopulta vähän joulun alla oli jo niin tiukka tilanne, että piti mennä lääkärin vastaanotolle ja sain sieltä sitten viikon kuurin antibioottia sillä ajatuksella, että mulla varmaan olisi mykoplasma sitten kuitenkin edelleen. Eihän sitä silloin tietenkään sitten arvattu, että ei se antibioottikuuri auttanut. Olo parani siinä vähän kyllä, mutta se sitten oli aika paha sen kivun osalta myöhemmin. En nyt ihan tarkalleen muista, tuliko se kovin kipu sen antibioottikuuri ennen vai sen jälkeen, mutta antibioottikuurin jälkeen mä kävin kuitenkin uudestaan lääkärissä ja pyytelin sitten jotain kipulääkitystä, kun mulla oli vaikeuksia saada yöllä unta, koska aina kun mä pistin selälleni, niin tuntui semmoista kovaa kipua tässä keskellä ja sitten se kipu levisi pikkuhiljaa korviin. Ja myöhemmin sain kuulla, että tämä kipu tuolla korvissa niin ei ole kovin tyypillinen sydäntaudin oire, mutta näin siinä meikäläisestä kuitenkin kävi, että kaikki me ollaan lopulta sitten yksilöitä. Mutta niin siinä kävi, että 37-vuotias nuori mies yleislääkärin vastaanotolla oli oikeastikin sydänvaivainen henkilö ja näin se vaan jäi kaikilta huomaamatta. Mä otin ne kipulääkkeet ja siinä oli muistaakseni oliko 10 päivän kuuri ja mä jätin siitä jopa viimeisen päivän syömättä. Se viimeinen pilleri on tuolla ylhäällä jossain edelleen, eli olisiko se ollut 9 päivää, mitä mä sitä söin. Sitä kipulääkettä, koska se kipu hellitti sitten pikkuhiljaa, meni poispäin. Se palasi kuitenkin aina, kun mä tein jotain lumitöitä pihalla tai sitten muuten rasitin itseäni niin, että hengästyin. Ja se ei liittynyt niinkään siihen sydämen sykkeeseen, vaan se liittyi nimenomaan siihen hengästymiseen. Ja kuten myöhemmin on sitten oppinut, niin se hengästyminen tahtoikin kertoa vaan sitä, että sydämellä oli hapen puutetta. Eli ihminen hengästyy siinä kohtaa, kun on hiilidioksidia veressä ja siellä on liian vähän happea siellä veressä. Ja siinä kohtaa niin luonnollinen tilanne on, että aletaan hengittämään nopeammin ja että saadaan sitä happea sinne vereen, mutta kyllähän sinne vereen saatiinkin sitä happea, mutta sitä ei saatu sitten edelleen sillä veren kierrossa niin sille sydämelle. Ja tämä aiheutti sitten näitä kipuoireita. No mukavasti se meni sitten kevättä kohden. Koko ajan vähän paremmalta tuntui, että mä menin vähän sitä kipua vasten eteenpäin siinä ja alkuvuoden. Se ehkä sinne maaliskuulle asti se parani asteittain. Voi olla myös johtu siitä, että
kevättä tuli siinä ja aurinko rupesi lämmittää ja mieliala parani ja kaikki tuntuu vähän kivemmalta, niin ajattelin, että kyllä tää tästä. Mä tsemppaan tästä vielä, että vähän on kipua, mutta kyllä mä sen kanssa voin elää ja se on koko ajan menossa kuitenkin vähän poispäin. No siinä oli sitten lisäksi vielä semmonen kroonista flunssan poikasta meikäläisellä ja mä ajattelin, että liittyy jotenkin toisiinsa, että varmaan kipua tuossa niin keuhkoputken kohdalla, myös sydän on tässä suunnilleen kuulemma, oli semmoista kipua ja ajattelin tosiaan, että se liittyi siihen mun tukkosuuteen, nenäoireisiin, mutta ei se siihen liittynyt. Mutta kysyin sitten työterveyshuollosta ja työterveyshuolto sanoi, että nyt kuule täytyy sun mennä ihan vastaanotolle ja minäpä sitten varasin paikallisesta terveyskeskuksesta ajan. Ja se oli maaliskuussa ja se aika meni aika kauas. Sitä vähän palloteltiin muistaakseni eteenpäinkin ja se oli sitten lopulta toukokuun alussa, kun mä sain sen lääkäriajan sitten sieltä. Ne olin käynyt sitten yhdessä vai peräti 2 labrakokeissa sitten siinä pyörähtämässä, jos en ihan väärin muista. Joulukuussa oli tosi lähellä siinä joulun alla, ennen kuin kävin sen kipulääkekuuri hakemassa, että soitanko ambulanssin vai en. Ja se ambulanssituntemus tuli oikeastaan siitä, että mä kävelin kaupan parkkipaikalta sisään apteekkiin hakemaan jotain lääkettä. Ja sen jälkeen mä kävelin takaisin sinne autolle. Matka oli ehkä 150-200 metriä yhteensä niin kuin mennen tulle. Ja sen seurauksena mä istuin kotona tunnin sohvalla ja tuntui, että en pysty tekemään yhtään mitään. En liikkumaan enkä nousemaan, kipu oli niin kova, sattui niin pirusti. Ja se ei vaan mennyt pois, vaikka kuinka rauhallisesti istuskelin siinä. Ja siinä kohtaa sitten alkoi mieltä kalvaa semmoinen pieni huoli, että onko tämä ihan normaalia? No ei se ollut. Mutta siinä kohtaa mietin sitten, että pitäisikö nyt oikeasti soittaa se ambulanssi, että tämä on vähän huolestuttava tilanne, että tämmöinen kova kipu ilman rasitusta, että mikä tässä nyt oikein mättä. Ja en soittanut, oi helvetti. Että vinkin vaan kaikille teille, jotka tätä katsotte, että jos mietitte, että pitäisikö soittaa ambulanssi, jos siltä tuntuu, niin soittakaa. Kyllä ne siellä hätäkeskuksessa sitten kertoo, että onko se aiheellista lähettää vai ei, ne tekee oma arvionsa siinä, mutta älkää nyt jääkö yksin sen asian kanssa miettimään, että pitäisikö soittaa vai ei. Olisi meinaa ehkä meikäläinenkin saanut hoitoa pikkusen nopeammin, jos olisin silloin soittanut. No, mitään peruuttamatonta vahinkoa ei minun tapauksessa käynyt, mutta jos asiat olisi ollut vähän eri tavalla, niin se olisi voinut olla hyvinkin meikäläisen viimeinen ihmettely sit siltä illalta. Mistä sen tietää? Eli soittakaa, jos siltä tuntuu. Sitä varten ne siellä on. Joo, sitten se terveyskeskuslääkäri sieltä ottaa meikäläistä vastaan ja ihan ensimmäisenä niin se rupeaa kyselee niitä näitä ja ihmettelee, että kuulostaa kyllä kovasti sydänperäiseltä tää sun oire. Mutta sitten kun mä selitin silleen, että kyllä se kipu menee pois, kun sitä tarpeeksi tahkoo sitä vastaan. Että semmoinen 20 minuuttia kun reippailee, niin ei se enää haittaa niin paljon se kipu, että se vähän niin kuin haittuu sinne taustalle. No mä oon itse miettinyt kanssa, että oliko se vaan, että mä vaan totuin sitten puolen tunnin perästä siihen kipuun vai oikeasti hellittikö se. Niin ei ole ihan täysin selvinnyt tähän myöhemmin, mutta niin mä kuitenkin tein, että mä lähdin liikkumaan, polkupyöräilemään, kävelemään, en sentään juoksemaan, mutta polkupyöräilemään ja kävelemään ja aina kun sitä kipua tuntui, niin sitten mä pidätin hengitystä. Ja myöhemmin ihmetyttiin, että miten tämmöinen voi auttaa, mutta niin mä vaan menin siellä kun kultakala maljakossa kävelin eteenpäin menemään ja sitten vedin henkeä. Ja puhaltelin tolla tavalla menemään siinä ees sun taas. Kunnes se sitten pikkuhiljaa se ei enää häirinyt niin paljon se kipu, että päästiin jonkun pisteen yli. Oliko se sitten adrenaliini vai mikä, mutta jonkun pisteen yli päästiin ja se ei sitten haitannut enää niin paljon. Mutta tuolla tavalla mä sitä tein ja mä en sitä silloin tiennyt, mä ajattelin, että se tukee sitä mun epäilyä, että se on joku keuhkoperäinen juttu. Mutta myöhemmin kardiologi sanoi, että joo, kun pidättää hengitystä, niin sydämen syke laskee. Ja tiedättekö, silloin kun sydämen syke laskee, niin sydänhän tarvitsee sillä hetkellä niin vähemmän happea. Ja kun se perusongelma oli hapen puute tuolla veressä, niin se sydän vaan rauhoittui ja sillä riitti sitten se happi hetkeksi aikaa, kun mä pidätin sitä hengitystä, koska sydämen syke laski just sen verran, että se tuli riittävästi sitä verta. Että semmonen, miten tämä nyt sanoisi,
en mä tiedä miksi sitä sanoisi, mutta semmoinen apukeppi mulla oli siinä ulkoillessa. Ja sen perusteella mä menin sitten puoli vuotta painelin menemään tuolla pitkin maita ja mantuja ja kävin Japanissakin asti sillä tavalla. Niin jaksoin kävellä melkein 20 kilometriä päivässä niin pahimmillaan tai parhaimmillaan. Ja vähän se sattui mutta ei se niin pahaa, ei tää niin pahaa. Näin varmaan kaikki kroonisesti sairaat ajattelee, että jossain vaiheessa, että no tämän kanssa nyt pitää vaan elää, tämmöistä tää nyt on. Niin, no, ehkä ei olisi kannattanut, mutta nyt tuli sekin kokeiltu. No joka tapauksessa se lääkäri kyseli näistä oireista niitä näitä, ja sitten kun siinä oltiin niin 10-15 minuuttia istuttu paikallaan, niin se iski mulle käteen niin ton verenpainemittarin ja katsoi, että minkä näköiset verenpainet meikäläiseltä löytyy. No minä olin vältellyt verenpainemittareita, kun mä ajattelin, että ne näytti aina liian korkeita rummia, kun ne verenpainemansetit niin ei oikein niin mahdu mun käteen. Joo, mahtu tai ei, niin se verenpaine, minkä se mittasi se lekuri siinä, niin se oli jotain yläpaine 170 ja alapaine jotain 130. Jotain ihan järkyttäviä paineita niin kuitenkin oli siinä kohtaa. Ja se sanoi, että saman teen, joo, kuule mä määrään sulle nyt verenpainelääkkeen. Tää ei ole normaali. Okei, selvä. Mä ihmettelin vaan, että tässäkö se 30 nyt sitten näkyy, että verenpainelääkettä määrätään. Voi kuule, olisin tiennyt, että tämä oli vasta alkua, mutta verenpainelääkkeen kanssa tulin pois sieltä. Ja sitten se katsoi niitä mun veriarvoja, että sulla on pikkusen korkealla noin kolesteroliarvot, että määrättiin statiinit nyt sitten samalla. Ja ne statiinithan on semmoinen kansanlääke, että niitä nyt määrätään vähän kaikille, että hyvä tai ei, niin niitä nakataan kaikille menemään. Ja minäkin saan sitten niin verenpaine- ja kolesterolilääkityksen siinä saman teen. Ja sitten tietysti lähdettiin jatkotutkimuksiin niin Hyvinkään sairaalaan niin sydänultraa ihmeteltäväksi ja sitten sain myös tämän tukkosen nokan takia erikoislääkärillekin vielä lähetteen kaupan päälle. Mä olin siinä kohtaa enempi innoissani sitä nenälääkäristä, että hei, saisiko se mun tukkosen nenäni jollain tavalla nyt korjattua. No sekin saatiin kyllä ihan hyvään kuntoon nyt tässä niin kuin kesän aikana, mutta se olikin vaan pienempi murhe tässä meikäläisellä, että tässä on vähän tämmöistä Eino Leinon niin sanoa lainatekseni, että se murhe, mikä eilen mun murtaa oli, suli hymyksi, kun tänään suurempi tuli. Eli tää on vähän tämmöistä vuoristorataa Oulu, mutta sitten taas toisaalta kaikki on päättynyt meikäläiselle oikein hyvin tässä kohtaa, että jälkikäteen voi vaan ihmetellä, mitä kaikkea siinä tapahtui ja mikä oli silloin prioriteetit, mutta nyt ne on elämässä muuttunut. Joo, ja sitten ensimmäinen kardiologin kohtaaminen olikin sitten Hyvinkään sairaalassa. Eli kesäkuussa, siinä noin kuukautta myöhemmin, meikäläinen pääsi kardiologille ja homman nimi oli sydämen ultraaminen, eli minä vakasin siinä semmoisella plintillä hoitopöydällä ja kyljellään ja lääkäri sitten ihmetteli niin ultraäänen kanssa siitä rinnasta, että mitähän sieltä sydämestä mahtaa löytyä, oliko sydämen kulku hyvää. Hän huomasi, että siellä oli joku väliseinämä, oli vähän paksuuntunut, mikä viittasi korkeaseen verenpaineeseen. No mä sanoin, että siihen onkin just nyt lääkitys tullut, että no hyvä. Hän oli sitä mieltä, että ei tässä mitään. Sydän näytti oikein hyvältä ja terveeltä, ei ollut mitään sivuääniä. Hän ei oikein tiennyt, mistä se niin kipu johtuu, mutta sen sydäntutkimuksen perusteella vaikutti siltä, että ei se ainakaan sydänperäistä ole, koska ei siinä sydämessä näkynyt mitään selvästi vialla olevaa. Käynti oli hyvää ja veri kiersi niin hyvin kuin hän pystyi sen näkemään. Ja tämä olikin sitten avainasemassa, että hän sanoi, lääkäri-kardiologi sitten, että hän tekee varmuuden vuoksi mulle vielä lähetteen tuonne tietokonetomografian varjoainekuvaukseen, koska sieltä näkee vähän paremmin noita sepelvaltimoita, että hän ei oikein tällä ultralla niitä kaikkia näe. En muista sanoko kaikkia, mutta ei kuitenkaan nähnyt. Ja antoi kyllä sitten ohjeeksi siinä lähtiessä, että ei muuta kuin kovaa ajoa, että sen kun painelet vaan pyörällä menemään. Mutta sanoi kyllä varmaan näin jälkikäteen, en nyt tarkkaan muista, mutta on melko varma, että hän on varmaan sanonut myös, niin kuin nämä kaikki muutkin tähän mennessä, että älä sitä kipua vasten rasita ittees, vaan sen pitäisi tuntua suunnilleen hyvältä sen liikkumisen. Et näin hän varmaan sanoi, mutta enhän mä sitä sillä lailla kuullut tai ainakaan halunnut kuulla. Ja meikäläinen jatkoi niin kuin entiseen malliin sitten sen jälkeen, kun mä kuulin sieltä vaan, että kaikki on kunnossa, antaa mennä vaan. No ei siinä sitten mitään, niin se elittiin kesäkuuta ja mä sain elokuun lopulle sitten ajan
siihen Meilahden niin, sydänkuvaukseen ja kesä meni sitten oikein mukavasti, että käytiin lomailemassa tuossa ja askeleita tuli paljon ja reippaasti ja kuljettiin tuolla ja asuntovaunulla mentiin pitkin potkin Pohjois-Suomeen ja Norjaan ja kaikki oli ihan hyvin. En kokenut olevani mitenkään erityisen sairas. Toki vetelin niitä verenpainelääkkeitä ja statiineja aamuilloin. Eli aamulla verenpainelääke ja illalla sitten statiinit. Ja tämmöisellä rytmillä sitten meni se kesä sinne elokuulle. Ja kerran ne joutui sitten sitä päivää tai aikaa siirtämäänkin vielä. Olikohan sitten päivällä, kun ne joutui nappaamaan sitä eteenpäin, että joku hässäkkä siellä oli. Ensin mut piti viedä uuteen lastensairaalaan kuvattavaksi. Mä ajattelin, että onko mä vähän iso ehkä nyt lastensairaalaan, mutta ilmeisesti ne kuvaa siellä aikuisiakin. Mutta ei, sieltä tuli sitten siirto ja meikäläinen sitten paineli sitten, oliko se elokuun 12. päivä, niin aamulla kello 10 Meilahteen tietokonetomografia eli varjoaine röntgenkuvaukseen. Ai niin, ja sitten vielä ikään kuin kirsikkana kukan päällä, niin se kardiologi sieltä ultraäänen jälkeen antoi mulle nitromääräyksen. Tämä kaveri on mulle edelleen mukana, kulkee mukana edelleen. Eli tämä on tämmöinen suihke, mikä suihkastaan se suuhun tuosta pari kertaa ja se pitää pestä joka käytön jälkeen, niin en sitä nyt käytä. Mutta pari suihkausta suuhun ja sen pitäisi vaikuttaa aika nopeasti. Ja kyllähän se vaikuttikin. Tuntui niin nimittäin, että vähän askel kevenee, mutta ei se sitä kipua poistanut. Eli tämä oli vähän semmoinen, mistä mä vedin sen johtopäätökseen, että ei mulla ole sydänvikaa, koska toi nitro ei auttanut siihen kipuun. Eli kipu oli ihan entisellään, vaikka mä sitä nitroa kokeilinkin. Mutta sen se mulle määräsi kuitenkin ja oli siinä vähän voittajafiilis, että jes, 30-vuotiaana ekat nitrot, että tähänkö on tultu. Joo, siinä menin sitten Meilahteen sinne 12. päivä aamulla joskus 10 aikaa, saattaa olla puoli 10, ehkä 9, en muista, aamulla kuitenkin. Ja se Meilahden sairaalakompleksi, niin se on jumalattoman hankala, se on tosi iso, siellä on paljon kaikkea ihmisiä ja ovia ja eihän mä siellä mitään löytänyt. Menisin myöhästyäkin siitä ajasta, mutta siinä oli oikein hyvä opastus sit lopulta siinä infotiskillä, että pisteet vaan sille infotiskille siellä Meilahden pääsisäänkäynnin takana, mikä kertoi mulle heti, että juu, tosta noin tonne noin ja sitten käytävän päälle kahvion jälkeen oikealle ja hissistä 1 kerros alaspäin ja sieltä löytyy sitten tämä tietokonetomografia ja minä sitten painelin sinne sitä ottamaan ja se oli ihan mielenkiintoinen kokemus. Eli siinä on semmoinen iso pyöreä putkilo, mihin viedään semmoinen pieni sänky tai laveri, missä sitten potilas makailee. Ja hauskana yksityiskohtana siihen sängylle kun mennään, niin se sänky keskitetään Xbox 360 Kinectin kameran avulla. Te olette ehkä Redditistä jossain nähnyt, että Siemensin tietokonetomografia röntgenissä on Xboxin kamera, niin tämä pitää ihan paikkansa, minä itse todistin ja kysyinkin sairaanhoitaja, että onko tuo Xboxin kamera tuolla katossa? Ja se sanoi, että on se joo, vaan miehet huomaa sen. Aha. Tarkoitti varmaan pojat, mutta ei se mitään. Joo, minä sitten sinne menin ja se oli siinä mielessä kivulias operaatio, että tänne käteen niin iskettiin niin tuonne kyynärtaipeeseen laskimokanyyli, johon ruskutettiin se varjoaine. Ei se kanyyli laittaminen niin, mutta se vähän kirpas, kun se kone annosteli sen varjoaineen. Tuli oikein paineella tuonne laskimoon. Se vähän, en tykännyt. Mutta itse operaatio meni ihan hienosti ja hyvin ja siellä oli kardiologi vahtimassa sen sairaanhoitajan kanssa sitä kuvausta, tai näin mä ymmärsin, että se oli. Ja ei siinä sitten kuvattiin ja mulle ei sanottu mitään muuta kuin kiitos, tää oli tässä, että voit pukea vaatteet päälle ja lähteä kotiin. No minähän lähdin sitten kotia niin siitä istumalta ja menikö sinne 2 vai 3 tuntia, niin olin lounaalle lähdössä sitten kotoota ja sitten autossa istuessa niin puhelin soi. No se oli Hyvinkään sairaalasta kardiologi Nöndönnö päivää, en nyt muista hänen nimeään, mutta esitteli itsensä ja kysyi, että onko mä semmoisessa paikassa, että mä voin puhua.
Ja juu, mä istun tässä just autossa, että pieni ajomatka menossa, mutta ei sen kummempaa. Joo, no hyvä, että istut aloillas, niin jos sulla on tämmönen, lähes täystukos, niin tuolla LAD-valtimossa tai LAD-sepelvaltimossa sydämessä. Ja tää on erittäin vakava, jotenkin näin se muotoili sen asian. Ja että hän tekee nyt kiireellisen lähetteen sulle angiografiaan, eli sepelvaltimoiden varjoainekuvaukseen, että saadaan tarkempi kuva. Ja tosiaan silloin puhe oli, että se oli lähes tukossa se LAD-sepelvaltimo. Ja LAD-sepelvaltimo on siitä tärkeä, että se toimittaa noin 50% tuosta verestä sydämelle. Että ihminen eläisi ilman, että sillä on 50% sydäntä, niin se ei elä. Et sen takia ne ilmeisesti sen diagnosoin, että se on lähes tukossa, lähes täystukos, koska se mitä myöhemmin kävi ilmi, sen ensimmäisen varsinaisen varjoainekuvauksen jälkeen, että se oli täystukos. Miksi mä olin hengissä sitten vielä, vaikka oli täystukos, mutta ne oli sitten seuraavat pari viikkoa, mä nukuin vähän huonosti, kun mä ajattelin, että miten jos se menee tukkoon ja mä saan sydänkohtauksen ja kuolin sitten siihen. No mä ajattelin, että siinä kohtaa nyt on viimeiset hetket niin aloittaa elämäntaparemonttia, että pizzalaatikot rupesi olemaan niin jo aika korkeita siinä kohtaa ja vähän ehkä niin edetty epäterveellisesti ja vähäistä liikuntaa, niin mä otin sitten siinä kohtaa niin tavaksi joka päivä mennä pienellä pyörälenkillä, semmoinen reilu 5 kilsan pyörälenkki, ei nyt sen pidempi ollut, mutta toisaalta jos kauhean pitkiä lenkkejä halusi heittää pyörälle tai kovaa, niin se sattui. Eli hain semmoista jotain, mikä olisi toistettavissa mahdollisimman usein. Otin hyvin kasvispitoisen ruokavalion siinä sitten ja siinä kuukauden aikana niin yhden käden sormilla laskettavissa on, että onko syönyt varsinaisesti mitään herkkuja ylimääräisiä. Että muuten se oli niin kuin kasviksia, hedelmiä, marjoja, vihanneksia, hyvin tarkoin valittuja muutamia eineksiä, mitä söin. Kyllähän se toimi sitten siinä. Se, että tässä kuukauden ja viikon aikana paino on pudonnut semmoinen 6 kiloa. Että kyllähän se hyvää tekee. Mutta siinä kohtaa tosiaan ajattelin, että mites jos se meneekin sitten lopulta tukkoon. Ja se ajatus vähän häiritsi. Mutta eihän mä tiennyt, että se oli jo tukossa. Joo. Joo, ja sitä tilannetta ei ainakaan auttanut, että mä googlailin vielä aika paljon sitä LAD-tukoksen merkitystä, että mikä se on. Siinähän sitten kävi kyllä ilmi aika nopeasti, että se LAD-tukos kulkee lempinimellä Widowmaker, ja tähän liittyen sitä LAD Total Occlusion, eli LAD-täystukokseen liittyen mä googlailin niitä statsejakin, mistä kävi ilmi, että jos sairaalan ulkopuolella saa LAD-täystukoksen, niin semmoinen 12% potilaista selviää. Eli 88% potilaista, jotka saa sen tukoksen sairaalan ympäristön ulkopuolella, niin kuin vaikka kotona, niin kuin minä, kuolee sitten sillä reissulla. Kaikkihan me kuollaan, mutta olisihan se nyt ollut aika mälsä siihen olkkarin sohvalle sitten niin kuin lähtee. Ei vain itseni, mutta myös kaikkien muidenkin puolesta. Eli hyvä, ettei näin käynyt. Hyvä tälle. Mutta miksi näin ei käynyt, niin se johtui tuosta sydämestä. Se oli semmoinen rakenne. Joo, sitten mä lähden sinne tosiaan Hyvinkäälle, siihen varsinaiseen ensimmäiseen sepelvaltimoiden varjoainekuvaukseen. Ja se varjoainekuvaushan, siis sepelvaltimoiden angiografia tapahtuu sillä tavalla, että ihminen menee pöydälle makaamaan ja joko jommasta kummasta kädestä valtimosta täältä tai sitten jaloista mennään yleensä sisään. Eli tuolla reisissä on isot valtimot, mistä voidaan sitten mennä sisään semmoisella vaijerilla. Se on semmoinen metallivajeri ja puhutaan katetrista, valtimokatetrista. Ja sitten ne tosiaan puuduttivat siis käden, olin itse hereillä koko operaation ajan siinä, mutta valtimokatetrilla sillä sisään. Ja mä olin sen päivän 3. potilas, niin
siinä. Sen takia mä pääsin vasta 9 tavallaan sisälle. Ja se ehkä sinne joskus 10-11 aikaa niin alkoi se operaatio. Oikein mukavaa henkilökuntaa Hyvinkään sairaala niin sydänasemalla. Ei mitään valittamista heistä ollut. Ja olihan se vähän jännittävä tilanne siinä, että mua kohdeltiin vähän niin kuin olisin kovinkin puolikuntoinen. Eli pistettiin ensin tietysti kanyyli niin vasempaan käteen ja sen jälkeen niin sairaalavaatteet eli omat vaatteet pois ja pantiin sängylle makaamaan ja sitten ne lopulta kärräsi sen mut ja sen sängyn niin semmoisen 30 metrin matkan leikkaussaliin. Ja tämä operaatio tehdään leikkaussalissa, koska niiden esitieto- tai saatelomakkeiden mukaan niin tämä ei ole täysin vaaraton operaatio, tämä angiografia. Siinä mennään tuonne sydämen lähelle niin kuin touhuamaan. Ja se tarkoittaa siis sitä, että siinä on tietty vaara. Aina kun sydämen lähellä ja sydämessä touhutaan ja ollaan, niin siinä on riskiä. Ja sen takia mut vietiin tosiaan leikkaussaliin, missä tehtiin tämä kuvaus. Että jos jotain olisi mennyt pieleen, niin sitten oltaisiin voitu niin kuin alkaa pelastaa meikäläistä saman tein sitten siinä. Ja Hyvinkäällä ne varotoimenpiteet oli vielä suhteellisen miedot sillä lailla, että se oli leikkaussalissa joo, mutta tunnelma oli aika lepposa. että se tuli sitten vähän kiristymään sit siihen niin seuraavaan kuvaukseen mennessä, mutta tämä ensimmäinen kuvaus meni ihan hyvin ja mä en itse asiassa tajunnut, että ne aloitti jo. Mä makasin vaan siinä pöydällä, tai mikä se nyt onkaan se operaatiopöytä, siinä ihan mukava pehmustettu pöytä, ja katsoin sitten siinä vasemmalle niin semmoiseen iso Philips-merkkiseen littunäyttöön, mikä roikkui sieltä katosta, että kato, jonkun sydän pumppaa tossa noin, ja sitten jonkun sydämeen on menty semmoisella koukulla tökkimään tälleen näin. Kenenkä sitten mä taisin, että ei vittu, se on meikäläinen. Se on meikäläisen sydän, mikä roikkuu ja pumppaa siinä. Mä katsoin, että no niin, katsotaanpa sitten jotain muuta. Ja suunnilleen sen loppusetin ajan niin mä kattelinkin niin näitä ilmastoinnin venttiileitä ja laskeskelin niitä. Eli se on 36 venttiiliä oli semmoisessa yhdessä ilmavaihtopaneelissa siellä seinällä. Sen verran mä pääsin laskemaan niitä ja miettimään jotain aivan muuta, koska mitä vähemmän mä tiesin siitä operaation kulusta, niin sen parempi. Se ei ollut ihan mitään hirveätä herkkua se angiografia. Mutta pieni jälki siitä jäi niin tänne käteen sitten. Hyvin pieni niin arpi. Mutta ei siinä, mut kärrättiin takaisin sitten sinne ja mun piti sitten muistaakseni noin 2 tunnin ajan odotella siinä sydänasemalla niin valvottavana ja sitten ne pikkuhiljaa löysytti semmoista niin kiristyssideteeraalainen, sillä on joku virallinen nimikin, mutta mä en muista mikä se oli, mutta semmoinen kiristyssiteen tapainen, mikä oli sen painesiteen tapainen, mikä oli tässä haavan päällä, mistä oli menty sisään, niin sitä piti löysätä aina sitten, oliko se ensimmäisen tunnin jälkeen ja sitten 20 minuutin välein, niin kuin pikkusen. Siinä oli semmoiset pienet numerot ja kellot, mistä sitten katsottiin, että paljonko sitä löysyttiin. Ihan lähinnä, koska se reikä valtimoon on aika vaarallinen, niin se täytyy löysätä hyvin varovasti. Ja tähän liittyen sitten tulikin ne angiografian suurimmat rajoitukset, että en saanut sitten niin urheilla 4 päivää ja siinä ensimmäisenä päivänä niin en saanut edes nostaa mitään sillä kädellä. Et kättä itsessään sai nostaa, mutta kädellä ei saanut nostaa mitään, paitsi korkeintaan kännykkää. Ja tämän vakuudeksi niin ne laittaa käden kantositeeseenkin vielä siellä angiografian jälkeen. Eli jos te näette jonkun terveen näköisen ihmisen, joka kävelee oikea käsi paketissa sairaalan edustalla, niin se on luultavasti käynyt sepälvaltimoiden kuvauksessa, koska siitä kädestä on menty sisään. Ja sitä käsi on pantu käyttökieltoon, eli se makaa sitten tässä kantositeessä. Ei sillä niin kuin paha. Vähän se jomotti se käsi sen jälkeen, mutta ei mikään ihan tavattoman kipeä ollut sitten kuitenkaan. Joo, ja tosiaan toi kuvaus meni aika nopeasti. Se oli ehkä puoli tuntia, ei se ajantaju ollut ihan kympillä siinä mukana, mutta nopeasti se meni. Ja sieltä sitten tuli lopulta kardiologi meikäläiselle esittelee semmoista piirustusta, että sulla on tosiaan tämä LAD-täystukos, ja okei, täystukos, mutta
se on semmoinen kollateraalisuoni, joka pitää sen puolen sydämestä hengissä. Mutta ongelma on, että sillä kollateraalisuonella, niin silloin vaan tosi pieni mitta, se on tosi ohut. Ja sille ei riitä niin kuin yty ruokkimaan sitä sydäntä kovin paljon. Eli heti kun mä rupesin niin kuin rasittaa itseäni ja piti hengästyä, niin vaikka se kuinka veri virtasi sen kollateraalisuonen läpi ja ruokki sitä sydäntä, niin se tavaran määrä vaan ei riittänyt. Ja sen takia tuli sitä kipua. Tämän kollateraalisuonen kanssa niin mä eleskelin sitten varmaan semmoisen 10 kuukautta elämässä. Että semmoinen pieni suoni siellä, niin joka hoiti sen pääsepelvaltimon niin virkaa, niin se oli pitänyt minua mukavasti hengissä ja ei valittamista, kiitokset suonelle palveluksestanne. Ja se oli tosiaan sieltä niin kuin oikealta puolelta niin tehnyt semmoisen mutkan sinne vasemmalle puolelle. Nämä on kuulemma synnynnäisiä nämä kollateraalisuonet, mä vähän niitä googlailin ja tutkailin. Ja niitä voi kehittääkin kyllä, että jos on sattunut sepelvaltimon niin tauti ja sitten on tullut tukos, niin liikunnalla niitä voi aktivoida kuulemma jonkun tutkimuksen mukaan, mutta ilmeisesti tiede on aika vähän kuitenkin lopulta sitten tutkinut näitä kollateraalisuonia, mutta olen ihan kiitollinen, että semmoinen nyt kuitenkin löytyi, koska jos ei sitä olisi löytynyt, niin en olisi tässä tekemässä tätä videoa luultavastikaan teille. Mutta sillä mentiin, pötkittiin. Pitkälle pötkittiinkin. Japaniin ja takaisin. Joo, koska se on 100% tukos, mikä sieltä sitten löytyi sinä päivänä, niin sitä lääkäri ei sitten alkanut siinä kohtaa operoimaan, että yleensähän, tai ei yleensä, mutta aika usein kuulemma, niin se voidaan siinä samalla kun kuvataan, niin voidaan tehdä pallolaajennus, eli työntää semmoinen stentti sinne suoneen ja sitten paineilmalla laajentaa sitä siellä suonessa. Stentti on semmoinen pieni metallihäkkyräverkko, mikä tukee sitä suonen seinämää ja pitää sen auki niin, että veri mahtuu sieltä kiertäen läpi. Se stenttiä ei laitettu, koska se oli täystukos, eli heidän kirjoissaan mä olin vaativa potilas. Ei sillä, että mä olisin ollut kauhean hankala, mutta se operaatio, millä se avataan se suoni, niin se on kuulemma vähän vaativampi ja he ei sitten sitä tee, vaan he pisti mut sitten lähetteelle Peijaksen sairaalaan. Ja siinä kohtaa peloteltiin, että voi mennä parikin kuukautta ennen kuin mä saan ajan, mutta onnellisesti siinä ei mennyt kuin 2 päivää, vai menikö päivä, niin mä sain sitten jo uuden ajan sieltä Peijaksesta Vantaalta 2 viikon päähän. Ja oli hirveän tyytyväinen, että oikein mukavaa, ettei tarvinnut odottaa niin kauhean pitkään. Ja sinnehän sitten lähdin odottelemaan. Jatkoin sitten sitä mun dieettiäni ja kuntokuuria sitten siinä. Toki vähän rajatummin, koska sen 4 päivän aikana, niin kuin sanoin, niin ei saa pyöräillä eikä riehua eikä oikein tehdä mitään muutakaan ylimääräistä. Saunoa saa jo 3 päivän jälkeen, että se oli jo jotain. Saunaan meni heti, kun sain lupa. Ai niin, ja sitten tosiaan hauskana anekdoottina sitten vielä oli lähdössä kotiin sieltä sydänasemalta ja rupesin kyselemään sitten, että hei, mä haluaisin mennä tuolla Kelataksilla, että kirjoittaako te mulle semmoisen lapun, semmoisen Kelatodistuksen Kelaa varten. Ja joo, kyllä me voidaan semmoinen kirjoittaa, mutta kyllä ne pitkään sitä haeskeli, että ihmettelin, että mistä semmoinen oikein löytyy, että miten se nyt menee, että keskustelivat keskenään sieltä, että Mirja, oliko sulla semmoinen Kela-lomake, että ei, kysy Tepolta, Teppo, missä se on, tässä jo tuossa, ei kun tää on vanha, joo, no kauhean häslinki oli siellä sitten, mä olin ilmeisesti jossain sydänhoitajien tyyli taukohuoneen nurkkaan työnnetty äijä odottelemaan kotiutusta tilapäisesti, niin kuuntelin niiden juttuja siellä kaiken näköisiä, mitä ne puheli ja ihmetteli, että se lomake, että lopulta se löytyi. Ja syy, minkä takia se oli niin hemmetin vaikeaa sille sydänasemalle löytää se oikea lomake, oli se, että vuodessa on kuulemma kerran 1 potilas, joka kotiutuu heiltä suoraan, että yleensä mennään osaston kautta, mutta mä nyt olin tänä vuonna se potilas, joka kotiutui sieltä suoraan. Ja sen takia he ei ollut ihan valmistautuneet mun kotiutukseeni, eli muun muassa siihen taksin hommaamiseen. Tämä taksin olisivat tilannut, mä halusin tilata se itse, mutta sen taksilapun, niin sitä ei löytynyt mistään, kunnes sitten löytyi. Tämmönen hauska. Eli kuulemma meitä alle 40 siellä käy kuvattavana angiografiassa ja hoidettavanakin, mutta silti aika harvinaista, että joku lähtee suoraan sieltä angiografiasta kotiin, ihan vaan parin tunnin odottelun jälkeen. Näinhän kuitenkin kävi. Joo, 2 viikkoa menee ja
ollaan siis tässä vaiheessa syyskuun 18. päivässä muistaakseni. Ja ilmestyn sitten Peijakseen, saan siinä mukavasti kyydin. Ilmoittaudun sinne Sydänasemalle kellariin, jostain syystä ne on aina kellarissa nämä Sydänasemat, niin oli Hyvinkäällä ja niin on Peijaksessakin ikkunattomassa huoneessa, mutta sinne lompsin sitten sisään summerin kautta, että morjes. Ja kysyi sitten, että sinäkö oot Jees 2? Mä sanoin, että juu, kyllä. Ja sä oot tullut tänne pallolaajennukseen. Juu, kyllä, olen tullut. Ja ei siinä sitten mitään, taas kerran sairaalakuteet päälle ja niin paljon mä olin oppinut sitä ekasta kerrasta, että mä puin sen hemmetin kaavun väärinpäin, eli mulla oli reikäpuoli taaksepäin, kun taas sitten sairaanhoitaja ohjeisti, että reikäpuoli tulee eteenpäin. No niin, aivan näin kokenut sairaalakävijä mä olin jo heti toisella kerralla. No ei siinä sitten mitään, niin meikäläinen odotteli siinä sitten pienen hetken kutet päällä ja sieltä lompsii sitten niin ylilääkäri paikalle ja mä vähän mietin siinä, että hetkinen, kardiologia ja ylilääkäri, että mikä juoni tässä oikein nyt on menossa mahdollisesti. Ja myöhemmin sitten selvisi, mikä se juoni oli. Ei siinä mitään juonta ollut sillä lailla, mutta vähän erikoisempi tapaus sillä lailla kuitenkin. Ja herra tuli oikein kädestä pitäen toivottaa tervetulleeksi sinne Sydänasemalle ja muutenkin oli oikein niin kuin VIP-kohtelu siinä ja kattelin vaan, että aika moista ja että harvemmin kukaan käsipäivää tulee sanoa, niin mutta nyt tultiin. No, mä olin päivän ensimmäinen potilas. Siinä sitten kello oli jotain, mitähän se oli, 7:15 tai 8 aamulla, jotain semmoista 8-9 aikaa sinne väliin se osui kuitenkin ja painelin sitten kävellen tällä kertaa sinne sisään, kun oli hyvin lyhyt matka siitä valmistautumishuoneesta, ehkä 10-15 metriä, niin ei peity sängyllä tällä kertaa, sain kävellä itse semmoisesta jumalattoman leveästä liukuovesta. Mua vietiin sisälle ja siinä kohtaa sitten laitettiin tippa ja tehtiin samat temput kuin muutenkin tuolla Hyvinkäällä, mutta tällä kertaa sitten laitettiin vielä sydäniskuri päälle molemmin puolin kehoa ja sitten vielä sokerina pohjalla niin ajeltiin tuolta reiden ympäryksestä sitten niin kuin karvat pois. Tosi miellyttävä kokemus olla siinä kylmällä pöydällä niin ajeltavana, mutta näin siinä nyt sitten kävi. Kuulemma sen takia, että joskus näissä täystukoksissa niin joudutaan menee niin sanotusti takakautta sisään. Eli ensin mennään toiselta puolta niin kuin avaamasta tukosta ja jos ei sitten saada yhdeltä puolta auki, niin sitten mennään alakautta. Up in the ass of Jesus 2. No ei nyt ihan ass, mutta siis reidestä sisään. Ja valmisteltiin niin molemmat reidet tätä varten. Ja tarkoitti siis karvanpoistoa, desinfiointia ja semmoinen paperi sitten siihen päälle, että hätätilanteessa avaat tästä. Mutta valmistautumisen aste oli huomattavasti siis korkeampi kuin siinä edellisessä. Edelleen se oli leikkaussalissa ja se, missä se tehtiin se pallolaajennus kautta se tukoksen avaus. Ja kysyin sitten hoitajalta vielä, että onko tämä sydäniskuri, onko tämä niin kuin elokuvissa? Juu on, mutta se on vaan varmuuden vuoksi. Okei, hyvä. Huijentava kuulla. Joo, ja sitten alkaa tapahtua, eli mä saan niin laskimokanyylin niin vasempaan käteen, ja tällä kertaa, viimeksi mä sain sen tänne Taipeeseen, mutta se taive oli edelleen sen 2 viikon jäljiltä mustelmilla, niin tällä kertaa mä sain sen niin samaan paikkaan kuin Trumpikin oli ilmeisesti saanut, eli tänne käden selkään. Ja siitä ei jäänyt kauhean isoa mustelmaa, että ei varmaan näy nyt ollenkaan, mutta pieni mustelma siinä on, kun tarkkaan katteli. Niin johtui siitä, että mä olin saanut edellisenä iltana semmoisen hevoskuurin niin verenohentajaa, 8 pilleriä ja 9 vielä aamulla, eli veri oli aika löysää tavaraa siinä kohtaa. Ei tarttunut paljon riehua, niin tuli mustelma saman tien. Ei tarttunut riehua itse asiassa ollenkaan ja tuli silti mustelmia. Niitä vaan ilmestyi. Pieniä mustelmia sinne tänne. No joo, ei mieltä yllättävä juttu, mutta syy oli selvä, että jos se porataan se tukos auki, niin sehän hajoaa jonnekin ja se menee tuonne verenkiertoon. Ja tuommoinen lentävä veritukko tuolla verenkierrossa, niin se ei tee hyvää, jos ei se pääse hajoamaan. Eli ymmärrän täysin, miksi se annettiin se lääkitys.
Joo, mutta se lopulta sitten mentiin sisään samasta paikasta kuin ennenkin, eli oikeasta kädestä. Ja mä sain sitten niin tuohon toisen jäljen, eli tuossa ylempänä on se, mistä mentiin Hyvinkäältä, ja tuossa alempana sitten on se, mistä mentiin niin Peijaksesta. Eli ihan noin 10 millin päähän niin uusi reikä. Tuosta mentiin sitten sisään. Ja puudutus, itse aineen puudutus pisti enemmän kuin se laite, mutta se vajeri, mikä sinne työnnettiin sinne käteen, mutta siitä se hinkkaaminen sitten taas alkoi. Jumalaton junttaus. Ja tällä kertaa mä tiesin, että älä katso sitä telkkaria, mikä siinä oli siinä vasemmalla puolella, ja enkä kattonut. Pidin katseeni visusti jossain aivan muualla. Ja sain vähän helpotustakin sitten siihen, niin kyseltiin kovasti, että sattuuko mihinkään, onko kipuja, onko epämukavuuksia. Mä sanoin, että no vähän oli jotain kädessä, jotain pientä kipua, ja sitten ne iskee fentanyyliä suoraan suoneen. Ei ollut kipuja enää. Joo, tuntui ihan en välittänyt asiasta sen suuremmin, mutta oli siinä mestolla sen verran lievä annos se oli, mutta laittoivat kuitenkin niin ihan aika kovaakin huumausainetta sitten siinä suoraan verenkiertoon. Mutta hei, pysypähän kaveri rauhallisena paikalla eikä ruvennut kiemurtelemaan pöydälle. Se oli varmaan se pointti siinä. Ja tällä kertaa mua jännitti niin paljon se homma, että mä en saanut edes efedriiniä, mikä korottaisi verenpainetta. Et siellä Hyvinkäällä mä olin vielä sen verran rauhallinen, että mun verenpaino oli itse asiassa liian alhaalla. Niin joutui antaa vähän jotain keinotekoisia niin hormoneja, että nousisi vähän verenpaine ylöspäin. Ja, se oli silloin, mutta Peijaksessa 2 viikkoa myöhemmin jännitti niin saakelisti, että verenpaine oli yläpaine 150 ja alapaine oli musta mitä lähempänä 100 kuitenkin sekin oli, että aika kovat paineet, vaikka oli verenpaineen lääkitys. Mutta sitten taas mentiin. Ja vajeri laulaa ja se äijät tekee siinä, tai herra ja rouva ja sitten vielä kolmas, joka en muista mitä oli, mutta 3 lääkäriä, 2 kardiologia ja yksi sitten lääkäri siinä touhua sitten menemään. Meikäläistä ja rassaa menemään ja se ylilääkäri on niin siinä vetovastuussa ja avaa sitten tukosta ja sillä menee siinä ähkeessä puhkiessa ehkä tunnin verran touhutessa ja se aukeaa loppujen lopuksi yllättävän helposti se tukos. Eli hän sanoi mulle, että jos olisi 40 vuotta siinä ollut, niin se olisi ehkä ollut vähän kovempi, sitten olisi ollut vaativampi avata, mutta se lopulta aukesi vaan semmoisella vaijerilla, mikä työnnettiin sitten läpi ja sitten vähän hinkattiin, niin sinne meni se tukos. Eli aika helppo avata loppujen lopuksi, kunhan vaan pääsi sinne hemmetin tukokselle, niin vähän piti niinku viemärirassia tuosta pyöräyttää. Oi, taas veri kulkee. Ja sen jälkeen sitten ruvettiin laittaa stenttiä, mutta siinä tapahtui sitten vuoronvaihto siinä oikean käden päässä, eli sen laitteen äärellä ja niin mä sitten kuuntelin siinä, kun se ylilääkäri rupesi neuvomaan sitä toista lääkäriä siinä hommassa ja mä kuuntelin siinä sitten vähän, että aha, nyt kuulostaa kyllä siltä, että tässä on joku harkkari tekemässä näitä hommia. Mä laskeskelin itsekseni siinä, että nyt ei ehkä kannata, kun toinen on sun sydämessä, alkaa kyseenalaistamaan sitä tilannetta millään lailla, vaan ollaan ihan rauhallisesti ja kuunnellaan, miten se menee. Mutta siinä odotellessa niin sieltä tuli sairaanhoitaja sitten 3. kerran kysymään, että mites minkälaiset fiilikset, tuntuuko hyvältä? Onko pahoinvointia, onko mitään tämmöistä? Kaikkea on tärkeää sanoa heti, jos tulee. Niin mä sanoin, että ei mua muuten mikään haitannut, mutta mä oon nyt tässä 2 tuntia kohta katsellut Philipsin kuvantamislaitetta, röntgen live-kuvantamislaitetta, että sen kansi on 4 eri ruuvilla kiinni ja ne on jokainen ruuvi erinäköiseltä. Tossa on ristipää, tossa on tommonen talttapää ja tossa on 2 erinäköistä kuusiokoloa, että kuka tän on oikein koonnut ja onko mikä miljoonalaatikko tullut töihin mukaan ja onko oikeat kamat jäänyt sitten niin kuin kotiin vai mikä tässä nyt oikein on taustalla, ja sehän lähti jo kesken lauseen menemään se hoitaja ja totesi, että tämä jätkän vointia ihan turhaan kysellä enempää, että joo, se on ihan tarpeeksi karppi. No joo, minä sitä rupesin sitten ihmettelemään, mutta oikeasti, niin kuin, että sairaalahuolto, nehän on niin kuin, noiden laitteet tosi kallista, että luulisin nyt, että olisi niin kuin, edes 4 samaa ruuvia sattunut mukaan, mutta ei, 4 erilaista ruuvia. No ei se minua haitannut, oli pahoittain katteltavaa siinä. Hyvinkäällä mä vähän valittelin, kun ei ollut mitään katsottavaa. Mutta tuolla oli sitten järjestetty mulle ohjelma 4 eri ruuvia. Sai vanhan videonauhurin korjaa ja pyöritellä silmiä.
Joo, tosiaan saatiin se auki, se tukos ja siinä vetovastuu vaihtuu kirjaimellisesti se vaijerin vetovastuu siltä. Niin sieltä astuu semmonen nuorempi lääkäri sitten puikkoihin ja rupeaa tekemään sitä pallolaajennusta. Näin mä sen ynnäsin siinä. Ja sen operaation jälkeen mä sitten kysyin siltä ylilääkäriltä, että onko teillä erikoistuminen menossa tässä? Ja se meni vähän vaikeaksi siinä kohtaa, että ei helvetti, huomasiko se tähän malliin. Ja sitten se vähän empi siinä ja sitten sanoi siinä, että niin, eikö meillä kaikilla ole aina erikoistuminen menossa, että tulee uusia välineitä ja niin päin, joo, kyllä on ehdottomasti, joo. Hetken perästä se sitten, kun on saatu kaikki hoidettua, niin se tulee sitten kyselemään, että niin, minkä alan tyyppejä sä oikein oot, että mitä sä teet työksesi? Mä ajattelin, että miten niin? No ihan vaan, että onko sun työssä semmoista jatkuvaa niin kuin oppimista, että aina pitää opetella uutta? Juu, on. Joo, no sehän se oli, jatkuvan oppimisen periaate. Papereista katsoin sitten myöhemmin, kyllä, erikoistuva lääkäri. 2 erikoislääkäriä kardiologia ja 1 erikoistuva kardiologia, eli siis mä olin jonkun ensimmäinen pallolaajennus. Ei multa sitä kysytty, eikä mun mielestä olisi kannattanutkaan kysyä, koska eihän mä tämmöisenä tavan pulliaisena osaa mitään riskiarvioita, että onko se hyvä vai huono. Mutta siis mitä mä jälkikäteen näin, niin minusta se oli oikein hyvä, että mä olin harjoituskappale. Koska siis omastakin mielestä tämmönen alle 40 kaveri on aika vielä palautumiskykyinen. Että jos tuolla sydämessä nyt vähän sohitaan väärin, niin ei se ole niin paha. Mä en siihen kuole, toisin kuin joku 80 saattaisi hyvinkin kärsiä sitä pahemmin. Suorat on vielä nuoret ja vetreet, vaikka vähän sepelvaltimotauti niitä ahistaakin. Ja toisekseen niin se oli ylimääräinen miehitys, että se oli normaalisti on 2 kardiologia tekemässä tätä operaatio plus ehkä 4-5 sairaanhoitajaa, en mä tiedä paljonko niitä oli, aika monta niitä oli siellä huoneessa tarkkailemassa elintoimintoja ja muuta. Ja se oli siis ylimääräinen lääkäri vaan siinä tekemässä sitä ja siinä oli kuitenkin sit aika kokenut, että se oli varmaan se sairaalan terävin kärki, se ylilääkäri, joka teki sen varsinaisen avauksen, eli sen vaikean operaation, niin hän jätti sitten ne helpommat, eli sen pallolaajennuksen tekemisen sille nuoremmalle lääkärille. Ja minusta se oli oikein hyvin tehty ja hienosti, että hän oli ehkä vähän sitä ajatellut, että pitäisikö tästä puhua potilaan kanssa, kun hän kävi kuitenkin mua tapaamassa aamulla erikseen. Pitäisikö keskustella, että saako tämmöinen harjoittelija tulla tekemään tuon pallolaajennuksen. Ei kuulosta sillä kauhean ehkä houkuttelevalta, että saako harjoittelija tehdä sun pallolaajennuksen, mutta hei, jokaiselle se on ensimmäinen kerta. Et pakko se on jonkun olla ensimmäinen. Ethän se nyt voi harjoitella pallolaajennusta no voithan se jollain sijalla harjoitella, mutta ei se ole sama. Niin kyllä jossain vaiheessa se ensimmäinen ihminen tulee. Ja kyllä se mun mielestä kuuluu siihen prosessiin. Mutta he hoiti sen oikein hienosti. Kaikki meni hyvin. Ei ollut mitään vikaa. Et jää vähän hauska kasku vaan kerrottavaksi sitten siitä tilanteesta. No, tällä kertaa niin meikäläinen taas kärrätään sitten sieltä Peijaksesta, niin kärrätään taas sängyllä, eli liikkumiskieltoa. Siinä sama vanhat tutut, eli oikean käden käyttökielto. Siinä tulee, sitten pantiin tippa vasempaan käteen täyttymään sitten pikkuhiljaa ja kärrättiin ylös sitten tonne osastolle ja hissillä mentiin sitten muutama kerros ylöspäin ja on aika hankala päätellä, että missä päin mennään ja miten päin, kun sä makaat siellä sairaalasängyssä ja katot vaan ylöspäin ja koetat katosta miettiä, että mihin päin nyt mennään, niin jouduin sitten etsimään ulko-ovea aika paljon sitten sieltä, kun lähdin lopulta kahviota etsimään myöhemmin, mutta löysin, mutta ei siinä, se oli harvinaisen tylsä. Eli mä odotin siellä 6 tuntia siellä osastolla, juttelin fysioterapeutin ja lääkärin kanssa ja sairaanhoitajien kanssa. Ei mitään. Piti vaan odottaa 6 tuntia pallolaajennuksen jälkeen ja onneksi sain lähteä sinä iltana kotiin, koska mulla ei ollut kännykkän laturia mukana ja akussa oli 15% jäljellä ja katsoin vaan, että jaha, joko se kyyti kohta tulee, että mä saan pian lähteä täältä ja kyllähän se tuli. Se meni vähän turhan tarkalle se sillä tavalla, että en ollut varustautunut ollenkaan, että mun pitää olla siellä pidempään, mutta onnistui kuitenkin. Huonekaverit oli oikein mukavia, että 2 eläkeläisherraa siellä oli meikäläisen kanssa niin hoitamassa omia asioitaan ja toinen niistä toivottiin mulle hyvää paranemista, kun mä lähdin sitten. Minä toivotin hänelle myös. Että oikein mukava äijäkööri oli siellä sitten niin hoidon jälkeen.
Joo, ja tämä pallolainus meni hyvin. Kaikissa papereissa lukee, että se meni hyvin, mun mielestä se meni hyvin, mutta se oli paljon rankempi kuin lopulta se pelkkä angiografia, pelkkä kuvaus, vaikka se oli niin kuin samankaltainen prosessi. Ja sain sitten mustelmia siitä sitten kaveriksi, eli en tiedä miten tämä nyt näkyy, mutta tuossa on reikää ja tuosta sitten jynssättiin, niin tuosta alkaa mustelma ja tuohon se päättyy. Eli tommonen sieltä nyt sitten tuli muistoksi. Tämä nyt on tässä viikonpäivät jo ollut, mutta ei se enää mitenkään ihmeellisen kipeä ole, mutta siitä se vielä möllöttää. Ja mustelmia tuli aika herkästi, eli siinä ekana iltana en oikein vielä tajunnut, että pitää varoa, heittäydyin sohvalla kaukosäätimen perässä. Huomasin heti, että virhe, ei olisi pitänyt heittäytyä. Kylki oli sitten kipeä siinä vuorokauden verran, sain vissiin jonkun mustelma sitten sinne, ei näkynyt mitään kummemmin, mutta pikkuhiljaa aloin toipua. Seuraavana päivänä lähdin sitten kyllä jo niin kuin vähän kävelylle ja ihmettelemään maailmanmenoa, että ei sekään nyt niin paha ollut. Että ensimmäinen ilta meni siinä tosiaan osastolle ja sitten kotona ihan lepäillessä. Ei mitään ylimääräisiä, mutta hyvin meni. Joo, ja sitten vähän ehkä fiiliksiä siitä hommasta. Mikä tässä oli niin kuin lopputulos, ja lopputulos oli sitten se, että siitä oli ihan helvetisti apua. Eli siis jos joku tarjoaa teille pallolaajennusta, niin menkää. Se on ihan helvetin hyvä prosessi. Et mä en ollut tajunnutkaan, miten pahasti mulla oli niin kuin se kipu rajoittanut kulkemista tai ylipäänsä oli tuntunut kipua, että niin kuin pienenkin mäen käveli ylös, niin mä kävelin sen operaation jälkeen niin kuin sen pienen mäen ylös ja totesin, että ei satu mihinkään, että onpa outoa. Mitä tää on? Et mä olin jo tottunut semmoiseen ihan pieneen kipuun, mikä niin kuin tulee vähän jokaisesta 5-10 metrin noususta, mistä jostain tulee. Siihen ehti tottua. Tää on ollut nyt tosi ihmeellistä. Tästä on nyt suunnilleen viikon verran aikaa, tosi ihmeellistä touhua, että niin kuin ne mäet, mitä mä menin polkupyörällä ennen, pienimmällä etuvaihteella hyvin hitaasti ylös varovasti, niin nyt mä suorastaan lensin ne suurimmalla vaihteella. Se oli ihan uskomaton ero, miten tapahtui. Että niin kuin kello olisi käynyt vuosi taaksepäin just ennen siihen hetkeen, ennen kuin mulla oli tää tukos tuolla sepelvaltimossa. Ja se muutti liikkumisen tosi paljon. Että nyt kun tuolla kävelee missä tahansa, sisällä tai ulkona tai muualla, tuntuu niin kuin semmoinen niin kuin näkymätön käsityö tässä vähän vauhtia. Että nyt mennään vaan, tekee mieli melkein pistää juoksuksi, lähtee vaan menemään. Että se niin kuin liikkumisen ilo palautui niin kuin siinä ihan saman tein. Se oli hämmästyttävää ja on edelleen hämmästyttävää, miten se tuntuu niin helpolta se liikkuminen nyt tässä vaiheessa. Ja miten hyvältä se tuntuu. Että niin kuin, wow. Mä oon tosi otettu siitä niin kuin operaation vaikutuksesta, mutta nehän ei jää pysyviksi, jos mä rupean syömään niin kuin ennen. Eli vähän sain tuplattiin se kolesterolilääke meikäläiselle ja sit sen lisäksi niin mä sain kotiläksyksi vielä, että nyt pitää labra-arvoja seurata ja pitää se kolesteroli alhaalla. Ja ilokseni oli huomannut, että tämä kuukauden dieettikokeilu, mikä siis jatkuu edelleen, niin oli auttanut aika paljon. Ja mulla oli ollut niin veriarvot, mitä hän nyt oli, ei nyt ihan mahdottoman paljon ollut, mutta liikaa kuitenkin sitä huonoa kolesterolia, LDL. Ja se tavoite sepelvaltimon potilaalla, jolla on ollut jo tämmöinen tukos, niin se on aika kova, että se LDL saisi olla, oliko se enintään 1,4 millimoolia litrassa vai mikä se oli se mitta, 1,4 kuitenkin oli se luku, ja mulla oli 1,1, eli hyvin menee, mutta menkö. Ja se pitäisi saada painettua jopa alle 1. Et se kuulemma niin Sydänliiton jonkun webinaarin perusteella niin katoin, niin se voisi jopa auttaa. Ei varsinaisesti palauttaa verisuonia, mutta niin kuin ne vois vähän jotenkin niin kuin rauhoittua sitä sepelvaltimotaudesta. Eli toi sepelvaltimotautihan itsessään on pysyvä, se on loppuiän sairaus ja se aiheuttaa tulehduksen tuonne sepelvaltimoihin, jotka sitä sydäntä pyörii ympärillä, ja se tulehdus aiheuttaa sitten sen, mitä mä oon siis ymmärtänyt, en ole lääkäri todellakaan itse, eikä terveydenhuollon ammattilainen, mutta mitä mä oon ymmärtänyt, niin se aiheuttaa siihen, että siihen kerääntyy sitä plakkia, eli kolesterolia, ja sitten lopulta kun sitä kerääntyy tarpeeksi, niin se menee umpeen.
Mitä vähemmän sitä tavaraa on kulkemassa tuolla verenkierrossa, niin sitä vähemmän se menee umpeen. Ja liikunta auttaa myös, eli se vähän notkistaa niitä verisuonen seinämiä. Ja silloin kun ne on notkeampia, niin ne ei myöskään kerää sitten sitä kolesterolia niin helposti. Niin hyvä. Liikuntaa tuli paljon lisää, terveellistä ruokavalioa, laboarvoja pitää seurata ja näin päin pois, mutta hei, fiilis on ollut kuin 1,000,000 volttia tämän jälkeen, että en valita. Kaikki on niin oikein hyviä, että itse asiassa tämä oli ihan jopa mukavaa, että tuli tämmöinen tavallaan potku päähän, että nyt täytyy oikeasti ruveta reenaamaan sitä omaa syömistä ja elintapoja. Toivottavasti tämä nyt kestää. Tämä nyt on kestänyt reilun kuukauden, mutta toivottavasti kestää lopun ikää. Koska nyt on erittäin motivoitunut ja tunnen, kuinka oli hyviä tuloksiakin vielä tällä uudella ruokavaliolla ja liikunnalla, niin se on win-win-win. Ei siinä muuta voi sanoa. En sano, että on niin kuin helppoa ollut. Että siis kyllä tuo ruokasuhteen uudelleen rakentaminen on aika vaikeaa. Mutta tavallaan siinä auttaa se, että se vanha ruoka, mitä sä oot syönyt, niin se yritti tappaa sut. Eihän se ruoan vika ole vaan sen syöjä, mutta kuitenkin. Niin no okei, on tässä vähän geneettistäkin taipumusta, ei kukaan saa 30-vuotiaana niin sepelvaltimotautia sen takia, että se syö huonosti, vaan kyllä siinä on geneettistäkin apua tullut. Että kiitos vaan esivanhemmille tästä geneettisestä koktailista, kuulemma satoja eri geenejä, mitkä vaikuttaa tähän sepelvaltimotaudin todennäköisyyteen. Et ei ole kyse niin kuin yksittäistä asiasta, vaan satojen eri geenien yhdistelmästä, mutta sellaista se on. Mutta olenpa tyytyväinen, että tuli tämä sepelvaltimotauti ja tukkeoma 30-vuotiaana, koska jos nämä elämäntapamuutokset olisi tullut vasta 60-vuotiaana, niin olisi paljon vaikeampia niin kuin hankkia ja ne olisi paljon pahemmin myöhässä siinä kohtaa. Ja todennäköisyys sille, että mä olisin selvinnyt tuon LADn täystukoksesta 60-vuotiaana, niin ei välttämättä olisi yhtä hyvä kuin 30-vuotiaana. Eli ne kollateraalisuonet, mitkä tuolla piti meikäläisen hengissä vuoden melkein, niin ne kuulemma pikkusen niin kuin heikkenee iän myötä. Eli tavallaan on ihan tyytyväinen, että se tuli nyt, eikä vasta myöhemmin. Nythän tässä on niin kuin odottavissa täystoipuminen, että sairaalafyssari oli hyvin niin kuin optimistinen sen suhteen, että jos sä saat pidettyä sen sepelvaltimot auki, niin ei sulla ole niin kuin varsinaisesti mitään muuta vaivaa loppuelämässä kuin se lääkitys ja sitten, että pitää ruokavalio pitää kunnossa ja mieluummin tietysti myös liikunta. Mutta siis ennuste on hyvä, mihin olen tyytyväinen. Joo, kustannuksista vielä ihmettelin vielä sen verran, että 400 € tuli niin kuin asiakasmaksuja meikäläiseltä vuoden ajalta, että se on pallonlaajennus on joku reilun 100, saman kuin angiografia, joku 120 tai jotain tämmöistä on asiakasmaksu täällä niin Uudenmaan seudulla. Ei siinä mitään, suhteellisen edullista, että se hintalampu, mikä yhteiskunnalle tuli tästä mun operaatiosta, niin se oli semmoisen pienen kylppäriremontin verran, eli semmoinen noin 10 000 palo yhteiskunnan rahaa siitä hyvästä, että meikäläinen hoidettiin kuntoon. Kiitos vaan kaikille veronmaksajille. Olen oikein tyytyväinen, että tuli sydän kuntoon. Mutta tämmönen tosiaan, siis olisihan se aika jenkkiä, jos pitäisi kaivaa omasta taskusta niin pallonlaajennus, varsinkin tämmöinen vaativa pallonlaajennus ja vähän angiografioita ja muita. Että kyllä saa olla tyytyväinen suomalaisesta niin hyvinvointivaltiosta, missä meillä on kaikilla sama niin terveydenhuolto. Et kaikilla ei ole totta kai yhtä hyvät edellytykset kuin meikäläisellä tehdä tämmöisiä elämäntapamuutoksia. Että siinä mielessä tässä on vielä paljon tehtävää niin kuin yhteiskunnassa, mutta toi sairaanhoito, niin erikoissairaanhoito nimenomaan, niin siellä on rahaa, ainakin vielä toistaiseksi se toimii tosi hyvin. Tämä on mun kokemus asiasta. En moiti perusterveydenhuoltoa, eikä moiti myöskään sitä lääkäriä, joka ei silloin joulukuussa tajunnut, että tämä 37-vuotias kaveri voisi olla tässä sydänkohtauksen partaalla, mutta siis erikoissairaanhoito, sitten kun se vika löytyi, niin se toimi kuin tauti. Toimi tosi hienosti. Ja on very happy camper tässä kohtaa. Ja tulen varmasti lähettämään joulukortit sitten kyllä kaikille näille osanottajille. Kiitoksia vaan kaikille. Semmoisen hämmästyksen huomasin tuossa vielä, että
sain uuden Kela-kortin. Edellinen oli vuodelta 1991 ja postissa tuli uusi. Ja mä olin saanut tietämättäni tämmöisen Kelan kultapossujäsenyyden, että siellä takapuolella on nyt semmoinen joku uusi tautimerkintä, että mä oon saanut jotain erityiskorvattavia lääkkeitä liittyen tähän sepelvaltimotautiin. Jos niitä joku mulle määräisi, kukaan ei ollut niitä koskaan määrännyt, mutta tämmöinen prosessi näköjään oli. Enpäs tiennyt, että on tämmöinen Kela-kortin kultapossukerho, mutta semmoinen löytyy. Tulee sinne takapuolelle, voi kerätä kaikki diagnoosit. Gotta catch them all. Mulla on vaan yksi, mutta semmoinen sieltä nyt löytyy. Joo, ja sen verran vielä sanon, että on se luojan lykky, että en käytä tupakkaa, enkä nikotiinituotteita, koska lääkäri sanoi mulle, että jos mä käyttäisin, niin takuu olisi sitten tuohon liukuovelle. Eli se liukuovi, mistä mä kävelin sisään, niin siihen se takuu sitten päättyy, jos polttaa tupakkaa. Eli sepelvaltimotauti ja tupakointi, niin no go. Ei onnistu niiden yhdistäminen, se ei vaan käy. Eli sen verran paha homma, tökättiä toi tupakka ja nikotiini on noille verisuonille. Näin. Ja jos kiinnostaa, niin löytyy tommonen hyvin todenmukainen video niin sydänkohtauksesta. Mullahan ei siis varsinaisesti ollut sydäninfarktia, koska se sydän ei missään vaiheessa niin ollut ilman happea. Sydäninfarkti tulee vaan silloin, kun sydän on ilman happea. Mutta koska mulla oli se kollateraalisuoni, mikä piti mekaisin hengissä, niin sai sitä verta ja happea sitten sinne sydämeen, niin ei tullut infarktia. Olisi tullut muuten infarkti, jos ei sitä ollut sitä suonta, olisi ollut. Ja tuntui aika pahalta siellä kotona, se teki kipeitä, mutta jos haluatte tietää, miltä se näyttää, miltä se tuntuu, miltä sairaalassa näyttää, miltä ne kuvantamiskoneet näyttää ja miten se prosessi menee kiireessä, niin linkkaan tuonne kuvauskenttään. Hyvin realistisen videon katoin sen tästä aiheesta. Ja jos mietitte, siinä videossa tuli aika lähelle se kuvantamislaite, niin kyllä se tulee aika lähelle oikeastikin. Eli se, löin silmälasini siihen Philipsin röntgenlaitteeseen, kun mä käänsin päätä vähän. Se pyöri tuossa noin. Mittailee itseään, että mitenkä se olisi päin. Ei tiedä. Joo, mutta kiitos, jos jaksoit katsoa tämän pitkään. Tää oli vähän tämmönen erinäköinen video ja melkoisen pitkäkin vielä kaiken lisäksi, mutta ja tämmöistä puhuvaa päätä. Mutta kiitoksia ja ensi kerralla kun mietitte, että pitäisikö soittaa lanssiin, niin soittakaa se lanssi. Hakekaa apua, älkää jääkö niiden kipujen kanssa yksin. Meillä on Suomessa ensiluokkainen terveydenhuolto, varsinkin tuo erikoissairaanhoito, eli kyllä sinne kannattaa hakeutua, jos on tommosia kipuja. Oli ne sitten mielenkipuja, oli sitten fyysisiä kipuja, ihan mitä tahansa kipuja, niin hakekaa apua, koska ne on maailman mukavimpia ihmisiä siellä terveyskeskuksessa ja sairaaloissa, jotka sitä apua antaa. Ne on oikeasti tosi kivoja. Ja ne oikeasti myös auttaa. Niin näin. Eli mutta kuin hyvää jatkoa kaikille. Pysykää terveenä. Vähän niin jälkeen tupakoida.